Se on moro. Viime viikolla ei ole ihan kauheasti tapahtunut. Tuntuu, että mä aletan tällä lailla jokaisen video. Ei vaan viime viikolla vähän kuvailtiin. Tässä videossa on pikkusen viime viikon kuvailu ja mä vähän harjoittelin tuolla dronella kuvaamista ja koitettiin vähän hyödyntää tuollaista kuvanvakaajaa noissa kuvauksissa. Ja mä tosiaan teen myös markkinointi- ja mainosvideoita, jos jollekin on sellaiselle tarvetta, niin voi ottaa yhteyttä tämmöisenä pienenä mainoksena tässä välissä. Tässä videossa on tosiaan pikkusen Fiatin alustamaalausta ja sitten Joni nyt on vetänyt siihen jo pintamaali päälle ja nyt mä lähden köykkärille ja mä rupien pikkusen kattelemaan punaista Fiatia. Pitäisi vähän vaihtaa siihen vesipumppua ton kiinalaisen tilalle ja sitten pikkusen vetää silikoonia ikkunoiden reunoihin ja tällaista hifistelyjuttua. Ja paljon onnea kaikille äideille, koska on äitien päivä. Mut joo, ei kai siinä muuta kuin lähdetään köykkärille. Joo, tosiaan kevättä kohden mennään sinne pikkuhiljaa. Kisoja ei oo. Eikä tässä nyt oikein mitään järkevää olla Jonin kanssa tehtykään. Mä otin taas Fiatin tuolta pellihallista ja rupesin vähän putsaamaan sitä. Se pitäisi viedä tuonne printlinkille teipattavaksi. Ja Joni tuossa eilen vähän rupesi maalailemaan tuolta Fiatia ja nuo lokasuojat tuolta sisältä ja veti pohjamaaliin ja veti tuollaan se tosi hieno oranssin maalin siihen päälle sitten. Nyt se on vähän tehnyt tuollaisia kaikkia teinituninkin hommia. Tuohon on vetänyt vähän mustalla noita umpion paikkoja ja muuta tällaista. Niin tuliko hyvä? Joo, tosi hieno. Täällä tehdä uusi auto, kun tuli niin kauhean värinnän. Joo, mulla on ollut tänään tosi tehokas päivä, että vedin tuollaiset valkoiset silikoonit tuohon Fiatin ikkunareunoihin. Ja
Meidän tosiaan siihen ja rupesin katsomaan, että satana ei tästä kai tule yhtään mitään tästä hommaa. Ja sitten pyyhin ne pois siitä. Siinä meni noin pari tuntia. Mutta joo. Tai 3 tuntia. Pitääkö tehdä sirpakappaleista jokkisversio? Jonin kanssa Fiatti ostettiin. Rahat ei riittänyt enää siviiliin.